siitä sai Niemiseltä aika hyvän lahjoittajan. Joo, se taisi vähän lipsahtaa mun vetulta keskialueella, mutta noin sattuu joku teidän painoon. Tätä korjalla on pian kuuluisa vaikka siitä, että pakkien tekemät lerppumaalit ratkaisivat sen. No joo, en mä tiedä, noin sattuu silloin tällöin, niin tuolla sattuu tämän muutamiin. Puolustuspelissä tuntuu olevan aika paljon eroa siitä, riippuu pelataanko kotona vai vieraissa, kun kotona on tehty SL1 maali ja vieraissa 11. Mistä tämä johtuu? No varmaan tulee harkoja vieraissa. Tämä on aggressiivisia, pelataan miestä, että siellä voi olla vähän niin passivoidutta, että siinä tarvitaan parannus. No tänään sinulta itseltä ainakin harkuus puuttui, kun painat laidasta laitaan, kun viimeistä päivää. No joo, tänään luiskin kulti hyvin, että se oli kiva pelata. Nyt se on paljon vastuuta paikkoja, niin kyllä nauttii tästä. Onko noin pakin näkökulmasta jotain eroa, että pelataanko kotona vai vieressä? Ei ole mitään. Totta kai vieressä on ollut todella vähän erilainen, että ei se mitään kummasta. Kuinka paljon tuo hyvä viime kausi vaikutti siihen, että itseluottamus on kunnossa itsellä? No varmaan pikkasen, mutta kyllä uskon, että enemmän siihen vaikuttanut tuo hyvä kesä. No, Peleissä Kuopio ja Lappeenranta edessä, millainen tunne siellä? No vielä viikko edessä, saadaan jätkien kanssa maanantais perjantai keskenään siellä. Siellä tulee KOP-peli kyllä Lappeenrannassa, niin siellä on saanut kolme ylitää kaudella. Mä uskon, että tulee KOP-peli, että me olemme KOP-pelissä. Antti Ranta lähetti sinulle terveisiä Twitteristä, lähetti Porin Hanksille terveisiä. Mitä itse haluat vastata tuohon? Joo, ei mitään muuta kuin kiitos paljon.